Tervetuloa tänne loimuavan takkatuleen ääneen tämän kertaisen giganttisen ennakkoon. Kauden kolmanneksi viimeinen Veikkausliiga-ottelu on tänään käsillä Kuopion palloseudulla vastassa Helsingin IFK. KuPS lähtee matsiin sarja kärjestä, 3 pisteen turvin sitten sarja kakkosta HJK:ta silmällä pitäen. Ja Helsingin IFK sarjassa viidentenä ja IFK:lla ehkä ne isoimmat panokset on tietyllä tavalla jo menneet tuon europaikan suhteen, mutta toki pieni mahdollisuus vielä siihen nelossijaan. Myöskin Helsingin punaisella joukkueella on, mutta kun Viki rynnätään tämän päivän kamppailua ennakoimaan, niin minkälaiset lähtökohdat ovat? Toki KuPS lähtee selvänä ennakkosuosikkina, mutta toisaalta viimeksi kun joukkueet runkosarjan päätöskierroksella kohtasivat, niin silloin IFK näytti, että ei siinä ainakaan helppolle maalia tehdä, niin mites tänään? Niin, vaikea pelihän tästä tulee, että Ylä-Saarissa kun pelataan, niin vaan hyviä joukkueita enää jäljellä ja totta kai nyt kotiin tulla, niin ennakkosuosikkia ollaan, mutta IFK on hyvä joukko, se on näyttänyt, se pystyy kaatamaan kenet tahansa tässä liigassa ja IFK on oikeastaan semmoinen joukko, että se on parempi semmoisena vähän altavastajana kuin se taas, että heidän pitäisi olla itse se aloitteellinen osapuoli. Tavallaan ehkä se isoin puheenparsi, mikä IFK on ympärillä tähän peliin, kun lähdetään, on nämä pari aika isoa poissaoloa. Sakari Mattilaa puolustuslinjasta ja sitten taas keskikentän Dynamo, huippukautta pelaava Mosa, millä tavoin ehkä sitten nämä poissaolot näkyvät, että varmaan ennen kaikkea tuossa joukkueen pallollisessa vaiheessa sitten heidän poissaolo näkyy. Joo, pallosti. Tosi vahvoja pelaajia, varsinkin Mosa. Mosa on niin kuin ihan avainpelaaja siinä. Hänen myötään tulee semmoisia liikkeitä ja rotaatioita pelaajien välillä, mikä tekee vastustajalle vaikeaksi heidän pelirakentelun tavallaan tukkimisen, mutta siihen ei ole myöskään semmoista toista samanlaista korvaajaa kuin Mosa. Et Mosa on niin dominoiva pelaaja siinä. Se muuttaa IFK:n asetelmaa ja saa nähdä, miten IFK Mosan paikkaa. Myös Sakari Mattila on vahva pallinen pelaaja. 2 pallisesti tosi vahvaa ja tärkeää pelaaja siinä on poissa, joten kyllä se IFK:n pallista pelaamista vie ihan aivan annoksen pois. IFK:n päävalmentaja Joaquin Gomezin alaisuudessa helsinkiläiset ovat luottaneet aika lailla täysin tällä kaudella tuohon 3-4-3 muotoon, mutta kun tuota IFK:n pelaajalistaa nyt avauskokoonpanon suhteen katsoo, niin näyttäisi aika vahvasti siltä, että 4 alakerralla joukkue pelaa. Mikä on se teidän näkemys tästä asiasta? Niin, IFK on ihan äärimmäisen kapea materiaali, varmaan jopa sarjan kapeimpia. Että siellä on penkillä hyvin usein 5 pelaajaa, nyt on 3 kenttäpelaajaa ja maalivahti noiden poissaolojen myötä. Ja se vähän vaikuttaa siltä, että näiden poissaolojen takia IFK on pakotettu tekemään myös jotain muutoksia siihen peliryhmitykseen. Tai sitten siellä on tehty kompromisseja ja siellä on tyyli Jani Bekvan topparina tai siinä on jonkunnäköinen kompromissi. Joaquin Gomez on joutunut miettimään, vaihtaako hän systeemiä vai peluttaako hän siinä omassa, mitä hän luottaa ja mitä hän haluttaisi peluttaa, peluttaako hän pelaajia vähän väärillä pelipaikoilla. Että iso kompromissi siinä on ollut heillä eillä, että nyt vähän tulee vastaan se IFK:n kapea materiaali. Niin ja varsinkin jotenkin tuntuu, että tuossa puolustuksessa nimenomaan kun puhutaan keskuspuolustajista, niin se materiaalin kapeus oikein lyö näpeille ja oikeastaan jos katsotaan tänään tuo toppari kaksikko, jos pelataan 2 kerralla, niin siinä on Aldair Hernandez, Matei Radetski, ja Radetskikaan ei varsinaisesti topparikoulutuksen saanut pelaaja ole, ja se myöskin pistää silmään, että Jukka Halme myöskin tänään IFK:sta kokonaan sivussa. Niin, Radetskihan on varmaan myös juurikin pakon sanan, niin mä oon siirtynyt tänä vuonna toppariksi, pelannut pääsääntöisesti minuutin sillä pelipaikalla. Hänen rooli korostuu tänään, hän on tosi hyvä pallinen pelaaja, tärkeä siinä. Todennäköisesti on pelannut, kun on pelannut topparina, ihan keskimmäisenä topparina. Hän tulee olemaan siinä pelin sydämessä. Nyt se IFK on pallovastuussa oleva kaveri. Voisin kuvitella, että näin on. Että hän on semmoinen hyvä Veikkausliiga-pelaaja. Ei ole jalalla se kaikista nopein, mutta pallollisena vahva pelaaja. Niin, voisin luulla, että tänään IFK sitten ehkä vielä aavistuksen suoraviivaisemmin normaalista tulee myöskin pelaamaan. Mutta jos mennään sitten oman pelin kautta, keltamustan pelin kautta, tänään oikeastaan avauskokoonpanossa ei juuri minkäänlaisia yllätyksiä. Tuonne vaihtopenkille myöskin leveyttä riittää. Ja kun tämä ikuisuuskysymys viimeisen kuukauden parin aikana on ollut, että missä on Jänis, niin Jäniskin tänään kokoonpanossa penkin puolelle. Se on ehdottomasti ilahduttava uutinen. Joo, pitkään on pelattu ilman Janista. Nyt sai tuossa muutama harjoituksen alle ja on niinku mukana kuviossa. Toivottavasti saa minuutteja alle ja
pääsee omaan huippuiskuun. Että häntä on kyllä kaivattu tuonne meidän palloralli yläalueelle tekemään niitä viimeisiä taikatemppuja. Ja nyt hän on siellä mukana. Että kyllä se heti lisää sitä meidän vaihtopenkin laatua ja niitä mahdollisuuksia, mitä voidaan sitten tehdä peli aikana. Että esimerkiksi se viime IFK-ottelu oli hyvä esimerkki siitä. Me ei saatu sitä ekaa maalia. Me yritettiin vaan IFK toisella yksellä vetäytyä. Ainoa tehtävä oli, että mistä me saan se maali. Meillä ei ollut hirveästi silloin, siinä oli muitakin poissa, meillä ei siinä pelissä ollut hirveästi muutoksia, mitä voitaisiin penkillä tuoda ja muutoksia, mitä voitaisiin tehdä. Että Janis, myös muut siellä penkillä, nyt meillä on parempi mahdollisuus kuin viimeksi, jos tilanne on se, että se peli on 0-0, niin muuttaa myös asioita ja se nostaa tietenkin meidän voiton todennäköisyyttä. Niin, tänään, jos se peli oikeastaan etenee siihen malliin, että siinä on jälleen niin sanotut bussin purkamistalkoot edessä, niin varmastikin maltti, pallomaltti kuitenkin tulee tänään olemaan se aika lailla ykkösteema myöskin. Joo, maltti ja kärsivällisyys ihan sama, mihin se peli menee, se, että peli kestää 90 minuuttia, ensimmäinen jakso. Toki jos saadaan nopea avausmaali ja se muuttaa pelejä, mutta jos ei saada, niin kyllä se vain luontevasti menee sitten toisella yksillä siihen IFK. Alta vastena vieraskentällä vähän passivoituu, vetäytyy, meille tulee enemmän tilaa. Ei meidän ole mitään järkevillä ekalla jaksolla lähteä niin kuin turhautua ja lähteä rätkimään tuolta kaukaa ja niin kuin tavallaan sekoittaa sitä omaa peliä. Kärsivällisyys ja maltti on kyllä iso teema tänään. Et 90 minuuttia peli kestää ja se pitää se koko 90 käyttää hyödyksi. Että viimeksi pelattiin 0-0 IFK:ta vastaan, siitä heille iso krediitti. OK, meillä oli paikat siinä, mutta ei se ollut mikään iso vääryys silloin se tulos. IFK puolusti hyvin, taisteli hyvin. Meidän pitää olla kärsivällisiä ja saada jostain ne tarvittavat maalit. Kauden toiseksi viimeinen kotipeli ja kolmanneksi viimeinen sarjaottelu mestaruustaistossa. Sarjakärjessä, minkälainen pöhinä tuolla joukkueen sisällä tällä hetkellä on? Tosi hyvä fiilis, että kilpailutilanne on joukkueessa kova. Kaikki tietää, mistä me pelataan ja se ei kuitenkaan ole näkynyt semmoisena hermostuneisuutena tai muuta. Että se on tosi hyvä fiilis. Kaikki on tosi innoissaan siitä, että pelataan. Että tuntuu, että viime viikolla Inter-peli oli monelle semmoinen, että tämä on tosi vaikea peli. Tämä voisi olla se peli, missä KuPS tiputtaa piste. Sitten taas tänään ajatellaan, että no tämä on se ihan pakkovoitto vaan. Mutta me on lähestytty näitä muita molempia pelejä ihan tavallaan samalta kantilta. IFK ja Inter on molemmat hyviä joukkueita ja se on täysin meistä itsestä kiinni, että hoidetaanko me se homma. Se nähdään tänään tuossa kello 17 alkaen. Kiitoksia Viki ja jäädä jännämään. Hyvää peliä.